Tänään viimeisessä uutislähetyksessä opimme, mitä Euroopan unioni tarkoittaa. Tapaamme Kaikki kuvaa -elokuvakilpailun voittajat ja näemme maan alle rakennetun koulun Ukrainassa. Lopuksi Ruusutorpan koulun tokaluokkalaiset esittelevät heidän aamun avauksensa, jossa kuullaan jopa 19 eri kieltä. Aloitetaan uutislähetys pureutumalla EU-vaaleihin. Niissä valitaan päättäjät eurooppalaisten yhteisiin asioihin. Toimittajamme Anna kertoo vaaleista nyt lisää. Presidentinvaaleista on vasta tovi ja taas on uusien vaalien aika. Nimittäin keskiviikkona alkoi Eurooppa-vaalien, eli tuttavallisemmin EU-vaalien ennakkoäänestys, joka kestää ensi tiistaihin asti. Varsinainen vaalipäivä on 9. kesäkuuta. Mutta hetkonen, mitkä EU-vaalit? Aloitetaan sitä lyhenteestä EU. EUhan tarkoittaa Euroopan unionia. Euroopan unioniin kuuluu 27 eurooppalaista valtiota. Nämä maat ovat päättäneet tehdä yhteistyötä liittyen varsinkin talouteen ja politiikkaan. Suomesta tuli EU:n jäsen vuonna 1995 yhtä aikaa Ruotsin ja Itävallan kanssa. Tällä hetkellä 9 maata on hyväksytty ehdokasmaiksi. Nämä maat voivat tulevaisuudessa ehkä olla osa Euroopan unionia, mutta neuvottelut voivat viedä vuosia. Yksi näistä maista on Ukraina. Ukraina hyväksyttiin ehdokkaaksi 2 vuotta sitten kesäkuussa, eli vuonna 2022. Se oli ensimmäinen kerta, kun Euroopan unioni hyväksyi ehdokkaaksi sellaisen maan, joka käy sotaa. EU:n on tarkoitus helpottaa kansalaistensa elämää. EU:n kansalaiset saavat esimerkiksi vapaasti liikkua, asua, matkustaa ja työskennellä EU:n rajojen sisäpuolella. Lisäksi näiden maiden yritykset voivat helpommin ostaa ja myydä palveluita ja tuotteita Euroopan sisällä. 20 maalla on yhteinen raha, eli euro. Euron ansiosta hintoja on helppo vertailla keskenään ja yritysten on helpompi käydä kauppaa. Palataanpa hetkeksi takaisin niihin vaaleihin. Vaaleissa Euroopan kansalaiset valitsee edustajansa Euroopan parlamenttiin seuraavaksi 5 vuodeksi. Edustajia on parlamentissa yli 700. Ja se, kuinka paljon edustajia kukin maa saa, riippuu maan asukasluvusta. Isommilla maalla on enemmän edustajia kuin pienillä. Suomella on parlamentissa 15 paikkaa. Parlamenttiin valittuja jäseniä kutsutaan mepeiksi. He päättävät muun muassa EU:n talouteen, ilmastoon ja energiaan liittyvistä asioista. He myös päättävät, miten EU:n rahat käytetään. Ja lisäksi he säätävät ja laativat uusia lakeja. Meppien päätökset siis vaikuttavat suoraan EU:n kansalaisten elämään. Siitä huolimatta eurovaalit eivät perinteisesti ole houkutelleet ihmisiä äänestyspaikoille kovin tarmokkaasti. EU:n alueella on melkein 450 miljoonaa ihmistä, mutta tosi moni jättää äänensä käyttämättä. Edellisissä eurovaaleissa vuonna 2019 äänesti vain alle 1/2 niistä suomalaisista, jotka saivat äänestää. Seuraavaksi tapaamme Säkylässä asuvat serkukset, jotka voittivat tässä kuussa nuorille suunnatun Kaikki kuvaa -elokuvakilpailun. Kilpailun teemana oli tänä vuonna media, joten pojat päätyivät tekemään elokuvan valeuutisista. Mummon kutimesta karkasi silmukka. Sovitaanko vaikka, että tuotte huomenna jotain, mitä ei tarvitse hävetä, niin saatte jatkaa näitä hommia. Tällainen elokuva, mikä käsittelee mediaa, ja siinä on 2 uutisreporteria, semmoista vanhanaikaista, keillä ei mene kauhean hyvin, ja sit ne päätyy tekemään niinku valeuutisia. Ja sit ne siinä tajuu, niinku, että se valeuutisten tekeminen sillä voi menestyä, mutta sit oma tunto kolkuttelee. Miksi on tärkeää, ettei uutisissa valehdella? Sen takia, että ihmiset saa oikeaa tietoa. Väärällä tiedolla ei tee mitään. Silleen pitää kaikkien pitää paikkansa, että ihmiset pystyy luottamaan niin kuin kaikkiin uutisiin. Ensin tietty suunniteltiin tämä elokuva. Eka kerta, kun kirjoitettiin paperille käsikirjoitus. Me ollaan siis niitä 2 koppalakkia, se on niinku se sarjan nimi. Ja ehkä 2 vuotta kohta tehty niitä elokuvia. Semmosia niinku ehkä 5 minuutin toiminta-elokuvia ja sillain. Aina hauska tehdä leffoja. Siis se ei ole niinku niin totista, niin se siinä on niinku kaikista mukavinta. Kyllä mä oon innostunut, mutta noi sais ottaa mua siihen vähän enemmän mukaan. Viikonloppuna olisi tarkoitus jatkaa kuvaamista 1 elokuvan. Ja Reille on siinä suunnitella suhteellisen iso rooli tarkka ampujana.
Ukrainan toiseksi suurimpaan kaupunkiin Harkovaan rakennettiin tänä keväänä maan ensimmäinen maan alle rakennettu koulu. Koulu on oppilaille tärkeä sodan yhä jatkuessa maassa. Äiti ja lapsi kiirehtivät kouluun Ukrainan Harkovassa uuden koulun ensimmäisenä päivänä. Tämä koulu ei ole ihan tavallinen koulu. Se on rakennettu kokonaan maan alle. 6 metriä maan alle rakennetussa koulussa opiskelee 900 ukrainalaista lasta. Maanalainen koulu rakennettiin, jotta harkovalaiset lapset voisivat opiskella turvassa. Ukrainan toiseksi suurimmassa kaupungissa Harkovassa on käyty sotaa. Siellä on koettu viime aikoina Venäjän ohjusiskuja ja Venäjän sotajoukot ovat lähellä kaupunkia. Silti koulunkäynti jatkuu. Так, це тривожно. Звісно, це дуже тривожно, але розумію, що щоб не сталося, життя продовжується і треба намагатися жити тут і тепер і кожного дня. Kyseessä on ensimmäinen Ukrainassa rakennettu maanalainen koulu. Väliaikaisia kouluja on perustettu aiemmin myös metroasemille. Nyt kaupunki suunnittelee rakentavansa lisää kouluja maan alle. Vaikka sota jatkuu edelleen, niin jatkuu myös ukrainalaisten arki. Espoon Ruusutorpan koulun tokaluokkalaiset ovat innoissaan aamunavauksesta, jossa kuullaan kaikkien oppilaiden omaa äidinkieltä. Aamunavauksesta on tullut hitti niin opettajien kuin oppilaidenkin keskuudessa, sillä eri kielien oppiminen on ollut heistä hauskaa. Mistä tässä aamunavauksessa on siis kyse? Tässä aamunavauksessa kyse on siitä, että me opitaan eri kieliä ja se on kivaa ja kaunista oppia. Toivotettiin ekaa kertaa englanniksi hyvää huomenta aikuiset ja kaikki kaverit. Ja sitten me otettiin uusia kieliä koko ajan mukaan. Me otetaan näitä kieliä just siksi, koska meidän kaikissa luokissa niin on omia äidinkieliä, niin niiden äidinkielet, niin ne sitten tuo lapulla ne ja sitten me harjoitellaan niitä ja sitten kaikki saa niinku oppia niinku lisää kieliä vaan. Vaikein on vaikka Kiina. Mun lemppari on Vietnam ja vaikein on just Kiina. Mun lemppari on Vietnam ja vaikein on arabia. Mun lemppari on bengali ja vaikein on arabia. Mun lemppari on Vietnam ja vaikein on Kiina. Mun lemppari on arabia ja vaikein on jotenkin edo. Aika monta Vietnamia tuli sieltä niin kuin lemppariksi, niin haluaisiko joku kertoa siitä, että minkä takia se on teidän luokissa tämmöinen suosikki? Se silleen hymyilyttää. Se kuulostaa tosi hauskalta. Se aina melkein aina levittää hymyn suuhun. Onko teillä harjoittelussa joku uusi kieli? Kiina on harjoittelussa, että sitä me harjoitellaan. Hyvä. Zao shao. Zao shao. Huomenta. Hao. Hao. Me ollaan haluttu tehdä näkyväksi näitä meidän oppilaiden omia äidinkieliä, joita on useita kymmeniä. Ja sitten ollaan otettu pikkuhiljaa haltuun aina viikko kerrallaan joku uusi kieli ja tervehdys täällä sitten. Aluksi se lähti tosiaan Suomella ja Englannilla, sitten kun englannin opiskelu alkoi ja sitten tuli mukaan ruotsi ja eräs oppilas halusi tuoda espanja mukaan, että se oli hänen kotikielensä. Ja siitä se sitten lähti laajeneen ja se idea etenemään. Viikon klipin sijaan kuulemme nyt, kun Ruusutorpan koululaiset sanovat eri kielillä hyvää huomenta aikuiset ja kaikki kaverit. Pysytkö mukana? Sabah il heraldo ni
Ja näin hieno kevätkausi tulee päätökseen. Lastenuutiset jää nyt kesätauolle koululaisten kesäloman ajaksi, joten me näemme jälleen elokuussa. Oikein hyvää kesälomaa kaikille, moi moi!